oon Anne Ramse Buulta ja tänään me ollaan lapsiperheiden rakastamassa Uusmäessä. Ei vaan kummakaan, että alue on lapsiperheiden suosiossa. Täällä on nimittäin useat päiväkodit, koulut, erinomaiset harrastusmahdollisuudet, todella hyvät liikenneyhteydet ja tietysti lähipalvelutkin on kunnossa. Mä esittelen teille tänään tämän näyttävän vuonna 2020 valmistuneen omakotitalon, joka näkyy saapuessa jo kaukaa. Sitä aina välittäjänä ilahtuu, kun pohjaratkaisu on hyvin ja käytännöllisesti suunniteltu, joten eiköhän lähdetä tutustumaan. Tämän kodin ehdoton sydän on tämä todella korkea olohuone, jossa nämä ikkunat tulvii luonnonvaloa, mutta ilmalämpöpumppu pitää huolen viileydestä. Talo on ehdottomasti suunniteltu lapsiperheen tarpeisiin. Makuuhuoneita on molemmissa kerroksissa, kodinhoitohuoneessa on oma sisäänkäynti ja molemmissa kerroksissa on myös omat suihkut. Hienoudethan ei todellakaan lopu seinien sisälle, vaan tämä piha on ehdottomasti paras osa tätä taloa. Pihalla löytyy iso terassi, upeat istutukset ja ulkoporeallas. Talon sä haluat ehdottomasti nähdä paikan päällä, eli soita mulle, niin lähdetään näytölle. Kiitos kun katsoit.